No niin, nyt ollaan Raksupleisin tässä kanssa tässä iltapäiväkahveet keitetty ja Rasmus keitti iskelle kahvia tossa ja nyt aletaan maistelemaan sitä, miltä kahve maistuu. Kyllä se riittää jo. Siitä sitten vaan. Pari naksua tosta noin ja sitten pikkasen maitoa. Ai. Tuoksuu ainakin hyvälle. No niin, maistetaanpas. Hyi helvetti, mitä paskaa sä oot keittänyt. Hyi helvetti, ei tommoista voi juoda kukaan. Hyi saakeli. Ei jukulauta. Ei, mitä sä nyt teet? Ei jukulauta, Rasmus. Ei vitsi, et, mitä sä nyt teet? Millä mä nyt keitän kahveen, hei hitsi? Ei saakeli. Ei jumon kautta, nyt jätkä. Nyt menet sinne. Ei jukulauta, mitä sä menit tekemään? Ei perhana. Mitä täällä oikein taas tapahtuu? No, mä tiedän toras. Mitä sä menit? No niin, no mäkin sanoin, että jukulauta, että kahvikeitin meni paskaksi. Milläs nyt aamukahvit keitetään, häh? Se on teidän ongelma sitten. Ei vitsis. Niin, että kuinka paljon nyt on mennyt tavaraa jo paskaksi tässä, että eikö tää nyt olla pikkuhiljaa jo riittää? Nyt jukulauta, olet ihan varmasti keräämäinen. Häh? No niin. Vitsi, nyt alat kuule jätkä siivoamaan. Tossa on luuta. Siinä on luuta, ala keräämään. Enkä varmasti. No niin, sä et sisälle tuu ennen kuin oot siivonut. No niin, moro.